Matti Järvinen, viime kausi ensin Saipassa, sieltä Sveitsiin ja nyt Tapparaan, niin miltä kuulostaa olla tamperelainen? No ihan hienolta kuulostaa, että mikäs tässä. Minkä takia valitsit Tapparaan? Mikä oli tärkeimmät syyt tähän siirtoon? No kyllä tietenkin menestys, mitä täällä on saatu kokea ja sitten toi, miten paljon on nähnyt pelaajia menevän tästä eteenpäin. Et ihan semmoinen hyvä yhdistelmä sitä, että pääsee joukkueena pelaamaan hyvässä joukkueessa ja sitten on mahdollisuudet ottaa steppejä uralla eteenpäin. Sulla on varmasti ensi kaudella isoa roolia tarjolla tuossa keskikaistalla, niin millaisia henkilökohtaisia tavoitteita sulla on? No päästä eteenpäin taas sitä kautta, että esimerkiksi tässä 2 vuoden aikana niin olisi tavoite päästä EHT:lle pelaamaan ja siinä on semmoista pientä porkkanaa ja sitten kaikennäköisiä pienempiä omia tavoitteita voi tulla sitten syksyn mittaan lisää, että katsotaan niitä sitten lähempänä kautta. Oot kausikaudelta parantanut ja pelannut todella hyvin tehopistein myös liigassa, niin millaista peliä Tappara-fania lupa odottaa sulta? No pyrin pelaamaan luotettavaa kahden suunnan peliä, että olisi vastuullinen puolustussuuntaan ja sitten pystyy tuottamaan hyökkäyspäähän. Kyllä mä hyökkäyspäähän ehkä enemmän semmoista pelirakentamisviettiä mulla on, että vähän vois saada lisää tehokkuutta maalintekoon, niin sitten olisi hyvä. Mikko Lehtonen, olet päässyt MM-kisosta tänne Tampereelle ja Varalassa oli tänään julkistustilaisuus saavut Tapparaan, niin millä mieli otat tämän tulevan haasteen eteen? No hyvillä, että hieno organisaatio ja hieno paikka mulle kehittyy, että varmasti pystyy ottaa tämä seuraavat askeleet, kun kuitenkin tavoitteet omalla uralla, että joskus vielä pääsis pelaamaan tuo Isomeren takaa, niin mä uskon, että tämä on hyvä paikka mulle ja toivottavasti toimii mulle ponnahduslautana. Sulla oli äärimmäisen hieno viime kausi, ensin Kouvolassa, sitten siitä Ruotsiin, siellä mestaruus, sitten MM-kisat vielä päälle. Nuori jätkä, niin miten olet käsitellyt tuon menneen kauden? No ei niin hirveästi ole miettinyt edes loppupeleissä sitä vielä sillä lailla, että aikanaan tästä on viikko suunnilleen, kun viimeinen peli oli ja se on ollut sen jälkeen niin aika paljon nollataulus vaan ja pikkuhiljaa sitä rupeaa miettimään, että on hyvä kausi ja paljon hyviä asioita, että pysty kehittymään pelaajana, menestystä ja muuta. Sinänsä hienoa, että siitä on hyvä ottaa posit matkaa ja kehittyä ensi kautta varten, että taas niin kuin painaa hommia, että sieltä saa varmasti potkua sinne. Sä oot jo äärimmäisen kova pelaaja liigan tasolla ja oot osoittanut tasossa, niin mitkä on ne asiat, mitä sä nyt haluat vielä entisestään lähteä kehittämään Tapparassa? No kyllä varmasti niin kuin semmoinen kokonaisvaltainen kehittyminen joka osa-alueella paremmaksi pelaajaksi, mutta sitten ehkä vielä erityisesti niin kuin pikkusen vielä lisää puolustuspeliä, että pystyy siellä olemaan parempia ja pystyy niin kuin kehittyä siellä. Mutta niin kuin kokonaisvaltaisesti isoin osa, että niin kuin ihan joka osa-alueella, että fysiikkaa muuta. En sanoisi, että mulla olisi niin kuin semmoista yksittäistä niin isoa heikkoutta, että tarvitsisi lähteä keskittyä siihen, mutta kokonaisvaltainen kehittyminen. Varmasti ensi kaudella isoa roolia tarjolla. Otatko haasteen vastaan myös tuosta pisteentekopuolesta? No totta kai se varmaan, jos vastuuta tulee, niin tulosvastuutakin täytyy olla sulla. Haluan tehdä pisteen ja ne on aina ollut mulla kuitenkin sit kans niin tärkeä, että tulee onnistumisia siellä puolella, mutta totta kai joukkueen menestyminen, että varmaan laaja rintama, meillä on hyvä joukkue, että tullaan tekemään tulosta, mutta otan omani siitä varmasti.